Moikka, mä olen Petteri ja tässä on Jakke Jääkaro. Moro. Jakke, milläs tuulella sä olet tänään? Jännittää ihan hirveesti. Mikä sua jännittää? No kun mua jännittää laulaminen. Haluisit sä laulaa meille? Jontako jännittää? Hei, mut voisit sä vaikka hyräillä meille? En voi. Mikset voi? Unohdin sanat, kun jännittää niin kauheesti. Hei, mut sähän voisit kokeilla hyräillä meille. Mä yritän. No. Hei, mikä sulle nyt tuli? Alkoi ujostuttaa. Hei, yritäs nyt uudestaan. No. Auttaisiko, jos tehtäis tää yhdessä? Todellakin. Hei, tehdään silleen, että kun sä hyräilet, niin mä beatboxaan semmosia rumpuääniä. Miltä kuulostaa? Tosi kivalta. Mä teen tämmösen alkusoiton. Ja tässä kohtaa sä alat hyräillä. Hyvä. Jakke, muistaaksä mitä sun piti tehdä? Mun piti hymyillä. Jakke, hei, sun piti hyräillä. Jontataan, tää oli hauskempaa. Jakke, nyt muistat hyräillä. Joo, nyt mä muistan. Miksi sä huidot? Onko täällä hyttisiä? Jakke, hei, muistat hyräillä. Okei, mä unohdin. Nyt mä muistan. Siistiä.